Sieltä se solarpoveri vielä paistelee, kello lähentelee 5 pikkuhiljaa. Aika kylmää keliä välillä, sataa lunta välillä, tuulee niin pirun viileesti, että pihamaallakin saa katsoa, että missä puolen sitä on, että kuinka viileä sitä on, että talvivarustuksissa saa melkein mennä, että johan se tässä lämmintä olikin, että hyvin se vielä paistelee ja paistelee, paistaa se tuolta nyt suunnilleen, että vielä se nyt paneeleihin paistaa tässä paneelien puolella näistä tälleesti paistaa ihan tuonne joku puu siinä edessä, täytyisi kaikki käydä tuolta Jonni puut narauttamassa ketoon. Niin. Hyvinhän tuo on tässäkin kuussa tullut ja mitä nyt visio on ollut tässä, niin kyllä siitä sähkölaskusta on eroon päästy, että maaliskuussa tuli 270 kilowattituntia ja huhtikuussa tuli 540 kilowattituntia, niin Emannus katsoi tuossa eilen laskua, niin nollahan siellä oli, että aika tasan nollaan meni siinä kohtaa sitten kaiken kaikkiaan kuukausimaksujen ja mitä nyt yön tunteina kuluu sitten kuitenkin sähköä, että jokuisia tunteja siinä nyt vielä vuorokaudessa jää ja väkisinkin jää kesäaikaankin, niin pimeätä aikaa, että 4 jälkeen rupeaa nyt tuottamaan tätä aikaa toukokuun puolella ja sitten jonnekin melkein 10 asti tuottaa, että jokunen tunti siinä jää pimeitä sitten väliin. Onhan noita uutisia saanut lukea kaiken näköisiä, että on semmosia paneeleita jo onnistuttu tekemään, jotka sikseen jopa niin kuin pimeässä tuottaa sähköä. No se voi olla, että tuottaa ja olisi hauska nähdä, että milloin niitä saa ostella. Ja toinen asia on se, että kuinka paljon se tuottaa. Ja sitten nyt oli viimeinen väläytys, mitä näki tuossa, että luvattiin jo, että yli 100% on hyötysuhe. Niin semmonenhan on aika kiva, koska eihän näissä yleensä ole kuin se 20% vähän ylitte, että sehän käytännössä sitten muuttaisi koko planeetan energiakuviot sitten siinä kohtaa, että toivossa on hyvä elää, mutta niin katsotaan tuosta tietsikalta perinteisesti niin käppyröitä, niin kuka on innostunut näistä ja haluaa tämmöistä, että tosiaan niin tietyillä spekseillä pääsee kokonaan sulamaan aikaa, niin sähkölaskusta eroon. Se nyt vaatii tiettyjä juttuja, että ei jokaiselle toteudu. Itselläkin nyt on tuossa muiden mutkien kautta niin toteentumassa laajennusta. Katsotaan nyt, kuinka tuohon kerkiää. Täytyisi se nyt tässä keväällä polkasta valmiiksi. Sitten on vähän isompi homma siinä kuitenkin kaiken kaikkiaan. Niin, katsotaan sitä sitten, mutta nythän se meni jo, joku pilvihän siihen tuli. Niin. Katsotaanpas niitä käyriä, kuinka mielenkiintoisia hyö ovat. Kyseinen ohjelma laskee tuossa niin kivihiilenä vastaava energia ja säästetyt CO2, mitä on vähentynyt, niin ihan mukavia lukujahan nuo, mutta eihän tuolta levy, että millä spekseillä noi on sitten määritetty, mutta kaipa se nyt voi suuntaa antaa, jos ajattelee, että sama energiamäärä niin olisi sitten tehnyt kyseisillä systeemeillä, mutta tässä on huhtikuun pykälistä, niin aika kivasti on tullut. Tässä ei nyt suoraan näy yhteensä sitä, mutta katsotaan vähän päästä tuosta, niin tuosta muutamia taas ennen huonompia poimintoja tuolla
1,69, aika mörköpäivä ollut, satanut lunta, räntää, vettä 2,25 ja tuossa 4,11. Sitten on tullut ihan mukavasti 2,4 kilowattia. Edelleen 2,3, 2,2,5 suunnilleen, 2,4, 2,4 hipoen voi sanoa. Tuollaisesti 21, että tuommoisia päiviä kun tulisi 2, 4, 6, 7. 2, 4, 6, 2. Tuossa on kuukauden paras päivä vissiin tuossa. 2, 4, 6, 7. Ei huono, ei ihan 2,5 kyetty. Ja katsotaan sitten tuossa jatkossa muuten mielenkiintoista hommaa, niin mitenkä se homma muuten kehittyy sitten 2,3. Yli 20 kun päivässä naputtaisi, niin kyllä sieltä kuukausitasolla niin saa ihan kivat tuotannot aikaiseksi sitten. Niin katsotaan tuosta sitten yhteishommia. Siinä olisi huhtikuun lukema, enpäs muista sanoonko 5,30 vai 5,20 tuossa pihalla. No nyt se lakkas samasta kuitenkin. Niin 5,20,58 näyttää olevan. Se ja sama se 10 kilowattia tulee niin pikaseen tai menetetään sitten, mutta tuossa vertailuna sitten niin maaliskuu, helmikuu ja tammikuun aika pieni sitten, mutta tuossa nyt maaliskuulla 274 ja rapiat ja helmikuussa, mitä se sanoo, 109,91 ja tammikuussa niin 22,94. Eihän sillä voi niinkään juhlia, mutta kyllä sillä vaan kaikki valot palaa ja kahvit keittää ja kaikkea muuta, että tuo seinäasennus siitä, kun kattomiehillä ei välttämättä tullut tammikuulla yhtään mitään, niin taikka sitten loppukuusta saattoi etelässä tulla, että se on vähän semmoista, niin sen takia tuo seinäasennus nyt noita kulmahommia lueskellut tuossa. Pistetään siihen niin sanotusti paistumaan tämän päivän lukemia, niin noita kulmahommia opiskellut tuohon seinäasennukseen kun tuon tein, niin tiesin kyllä kulmista ja näin poispäin siinä, mutta nuohan on ihan pystysuorassa, että kyllähän sieltä saisi heti jo parannusta niin sanotusti tehoa, jos ne olisi 10%, 20% kallistettuja, niin olisi ja katsotaan sitten, koska tuohan on mulla vaan niin toistaiseksi voi sanoa tilapäinen, siihen on tulossa toisen näköinen juttu, mutta minä vuonna on kysymysmerkki, niin josko sitten värkkäisi kallistettuna ja tuohon laajennukseen nyt tulisi sitten todennäköisesti 6+6 vastaavan kokoinen kenttä, niin tulisi pystyyn ja sen toteutan todennäköisesti toisen niin, että toiset 6 kappaletta tulee 40 asteen kulmaan pystyyn, taikka sen verran pystyyn ovat jo aika pystyssä sitten, niin toimii kesällä ja toimii talvella ihan ok ja varsin kesällä ottaa ja ne tulisi tuota aikaa mitä tuo seinä on, niin ottaa vielä katolta ilta-auringossa niin ihan kivasti, niin saadaan tuonne iltapuolelle, niin kuin tässä on itsekin näitä nyt harjoitellut alta vuoden, niin huomaan tuossa, että kun sitä tuotantoa voi ottaa aamuin, illoin ja vähän siinä välillä sitten, niin se on ihan hyvä, jos niitä on useampaa ilmansuuntaan. Kukaan nyt partavasten välttämättä pohjoiseen halua laittaa, jollei ole sitten joku sitten, että pistää paneelit pystyyn, mitkä on kaksipuoleiset, niin mikäpäs siinä, että tässä nyt tuottoa, mitä nyt on tullut. Vieläkin sieltä tulee, kello on 17.02 nyt ja
508 wattia tulee, niin ihan kiva se on, että tänä iltapuoleenkin tulee. Ja mikäli tuosta nyt nähdään, niin tuon verran tullut. 20 hujakoille taitaa tänään napsahtaa, mutta siinä on laskuri, mihin on nappaillut sitten sähkön ostohintaa kuvaava homman, niin tuon saman sähkömäärä ostaisi sähköyhtiöltä, niin maksaisi 3,54 € tänä päivänä. Että sellaista juttua, niin se sammukin ihan sopivasti siinä, niin niin jossain kohtaa niin kerätä enemmälti sitä kannattavuuslaskelmaa sitten, mutta tämä on meikäläisen hommaa ja minusta tämä meikäläisen puitteissa niin ihan ok menee ja etenee sitä linjaa, mitä on suunnillut ja haaveillut noissa jutuissa, niin toteentuu näillä hommilla ja lisätään siinä, että ei tämä minusta vaikka nyt sanotaan harrastuksena nyt huono ainakaan ole, että on huonompiakin harrastuksia ja liiketoimintaa tämä ei kauheasti ole, mutta onhan se siitä mukavaa, että ei tarvitse sähkölaskusta sitten ajatella sähkölaskuja ja sitten toki aina sitä on sitä bisneshommaa, että mikä se on se takaisinmaksuaika ja näin, niin valitettavasti se tässä kyllä toteentuu aika mukavasti tuossa, että kyllä se maksaa tämäkin vehje itsensä takaisin. Että toki niitä on tuolla pörssimaailmassa ja muualla sitten kovempi tuottoisia kohteita. Onko 50% tuotto, 100% tuotto ja onpahan noita pörssissä nähnyt 1000% tuottoja, mutta niitä vaan valitettavasti lifetime aikana niin tulee hyvin harvoin vastaan ja sattuu olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, että niitä kultamunia napsahtelisi haaviin sitten. Puuhastellaan tämmöistä pienempää nyt toistaiseksi.